kaksi asiaa. Onko tämä liiton virallinen toinen? Tuleeko nyt joku meidän pakki on 5 sekunnin jälkeen enää tuosta niinku kartalla, mitä tapahtuu? Ei, no ei, ei pysty. Ei pysty. Reini on poissa, se on ainoa, joka pystyy tekemään. Ei kun kuuntele. Ei Reini tule jäälle. Pystyy. Täytyy Jami ja Eikka törmää toisiinsa tuossa ekassa. Yksi lähtee nousemaan, yksi ajaa sisään, tulee jättö, pam. Sen jälkeen tämä liikkuu tänne, tämä heittää ympäri, ristiinmeno, täältä näin tulee jättö, pam. Ja hae kolmas kiekko noin ja syötä tonne, ja pam. Joo, pidä, mä tuun naureskelee, kun ne törmää ne toisiinsa tuossa. Tää on niinku se, tätä tehdään myös molemmissa päivä. Siinä on nykypäivä jälkeen, kun modern. Kyllä, sinne lähdetään. Onneksi sä olet hyökkäintä, minä pakko. Joo.